Tervetuloa Sipan jatkepaalle. Tällä kertaa olisikin semmoista ohjelmassa, eli kasataan tämmönen MS3 Megasquirtti tai oikeastaan MS3X alun perin. Eli meillä on minun ja Petri autossa ollut tommonen KDFI-merkkinen MS2-klooni Megasquirtti, mikä periaatteessa se toimii kuten MS2, mutta se ei ole mikään oikea Megasquirtti. Ja ilmeisesti ihan laitonkin vielä semmonen, koska se on laiton kopio semmosesta. Ne on meille pelannut kumminkin ihan kuten pitääkin, mutta mä oon tässä jonkun aikaa noita MS3 ominaisuuksia katsellut ja innostunut kaikkia mitä se pystyy tekemään MS2 lisäksi. Esimerkiksi sekventiaalista sytytystä ja luskutusta koko se 6-sylinteriä se ei MS2 saa aikaiseksi, mutta MS3 onnistuu helposti. Ja nyt sitten oli sillä, että oli tuohon Protopartsilla oli tässä joulun alla tarjous, että sai MS3, se oli erittäin halava, eli mitä tämä oli, 465 € postikuluuneen sai MS3X rakennuspaketin ja tämmöstä sitä tuli, elikkä näköjään onnittelut hyvästä valinnassa bla bla bla. Joo, täällä on täällä näkyy vähän ohjeitakin miten kasataan, mutta joo. Ja näköjään sukulakujakin saatiin kaupan päälle ja täällä on sitten herkut pohjalla. Käs. Tämän näköistä täältä tulee. Otin tosiaan ihan vaan tämmöisenä rakennussarjana saanut ihan alusta asti kasata tämän koko vehkeen. Meneekö ne läjää kaikkia kivaa tehtäväksi? No niin, pitäisikö tässä eka nyt käydä vähän läpi mitä nämä kaikki Megasquirtti-hommat tarkoittaa. Eli saattanut vaikka kuulla semmosia kuin MS2 V3.0 tai V3.57 tai MS1 ja muuta, niin se mitä se tarkoittaa niissä, niin se MS1 tai 2 tai 3 se tarkoittaa sitä prosessoria mitä käytetään. Eli esimerkiksi täällä mulla on tämmönen MS2 yksikkö, tämän näköinen, niin näissä kaikissa niin se itse prosessori on tässä näin. Ja jos meillä olisi MS1 tämä, niin tässä on semmonen iso dippipaketissa oleva prosessori, mikä on semmonen todella vanhanaikainen, vähän niin kuin Commodore 64 käytetään prosessoreita ja muuta, niin samannäköinen paketti. Ja siinä oikeesti on hirveästi laskentatehua, että se justiinsa riittää se auton pyöritykseen ja sillä selvä, että siinä ei oikeesti ole hirveitä tehtäviä sillä MS1. Ja se on muutenkin se V-decoderi ja kaikki on sen verran ihmiset, että jos ei ole aivan pakko, niin mä en sitä MS1 nykyään käyttä sitä. Se ei sinänsä ole mikään este moottorin pyörisimmin ja maksimitehoilla. Mä oon nähnyt melko tehokkaita vehkeitä, missä MS1 käytetty, mutta se niin rajoittaa sitten ihan normaali muuta ajoilla, jos on muuta se tarkkuuden puute siitä, että suosittelen sen suoraan käyttämään MS2, mikä on tämä tosiaan yksikkö tässä päällä näin. Ja tämä itse levy täällä alla, mikä on tässä tapauksessa V3.0 levy, niin tämä tosiaan toimii kaikissa MS1, MS2 ja MS3. Se mikä on se vaikuttaa, niin se on se prosessori tässä päällä, eli tämä näin. Niin minäpä näytän. Tässä on tosiaan MS2 prosessori ja MS1 on semmonen yksi tippipaketti tuossa. Ja täällä on sitten se itse herkku, eli MS3 prosessori. Tämän näköinen, eli se on melko iso tämmönen nykyaikainen chippi tuolla. Niin jos tämä haluttaisiin päivittää MS2 tai MS3, niin ei muuta kuin tuo irti tuosta ja tökätään tämä tähän paikalleen näin. Tämä päivitys MS3. No se on, eli se on se prosessori. Sitten se V3.0 bla bla bla, mitä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä tämä piirilevyversiota, eli niitä jotenkin 2.2 ja se on muistaakseni vihiriä vanhempi piirilevy. Ja se vähän kertoo mitä ominaisuuksia, minkä ikäinen. Tämä on tosiaan V3.0, sitten on V3.57, mikä saattaa vaikuttaa huemmalta, niinhän se onkin. Se on käytännössä sama piirilevy mikä tämä on, mutta se on vaan pintaliitoskomponentteita. Ne ostetaan valmiiksi koottuna ja tämä V3.30 voi saa valmiiksi koottuna tai sitten itse kasata niin kuin minä tuun tekemään. Ja se tarkoittaa tosiaan sitä. Ja sitten mitä se tarkoittaa se MS3X? No tarkoittaa sitä, että meillä on tämä MS3 prossu.
Tämä vielä itse asiassa ei tee mitään muuta kuin nämä softa-ominaisuudet tämän Megasquirtti. Eli tässä on edelleenkin samat inputit ja outputit, mitä tässä MS2 on saatavilla tällä levyllä. Se itse X tarkoittaa tämmöistä Expander-levyä, mikä löytyy täältä. Tämä saataisiin auki. Tämä tulee tänne näin perään sitten näin ja kytketään tämmöisellä kaapeleilla tuohon noin. Tästä sitten saadaan ne kaikki lisää inputit ja outputit mitä saa. Eli käytännössä nyt tähän meidän rakennuksessa tulee sillä, että tänne vanhalle 3.0 piirilevylle tänne ei tule mitään muuta kuin perusvirrat ja kiekkasignaalit ja semmoiset, että käytännössä sitten melkein kaikki muut ohjaukset ja inputit tulee sitten tämän Expander-levyn kautta. Ja tämä on hyvin helppo tähän, vaan suoraan kytketään suuttimet ja sitten sytkäkivet tai puolat, jos on semmoiset puolat, missä on sytkäkivet itsessään ja kaikki napit ja flexpuoli inputit ja muuta kytketään ihan suoraan. Se ei yleensä tarvitse mitään kikkailla, että sen kun kytkee tähän paikalle. Tämä on todella yksinkertainen tämä MS3 Expander. Tämä jos vanha aika sitten tehdään tähän levylle, niin tähän yleensä tarvii kaikkia modeja tehdä. Tulee aina tämmönen vähän, niin kuin tässäkin tämmönen vitun räpeilyspatentin näköinen tulee tässä. Että tällä Expander-levyllä saa tehty hommasta simppelimmin tämä homma ja tosiaan inputtia ja outputtia riittää. Niin. Tämä on semmonen. Sitten toki tämähän saattaa vaikuttaa melko patentilta kun näitä levyjä sun muuta, mutta niinhän tämä onkin. Tämä on tämmönen taaksepäin yhteensopiva systeemi ja melkoinen hässäkkä ja patentti, että jos on vaan oikean semmosen MS3, niin se on se MS3 Pro, mikä on sitten tämmönen saman kokoinen piirilevy, mikä tämä on, mutta tämä prossu ja kaikki muut on pintaläpytyskomponentteilla tässä näin ja se on semmonen veempi täällä paketti muuta, että se on oikein sinne nykyaikainen hieno moottoriohjaus kunnon liittimillä eikä tämmöisiä Jeesuksen vanhoilla tietokoneliikkinä tämä näin. Mutta toki sillä hintaahan on 2 tonnia reilustikin, niin se ei ole mikään halpa vehe, että tämä minkä minä ostin, niin ihan samat ominaisuudet tässä on, mutta tämä on tänne patenttiversio, että jos haluaa oikeasti sen laadukkaan sun muuta, niin se on sitten se MS3 Pro. Toki siitäkin on nykyään saatavilla se itse pelkästään se piirilevy, niin kuin tässäkin periaatteessa on niin piirilevy ja sen saa työtä oman koteella ja se näkyy olevan itsensä alle tonnin hintainen, että se on sen verran halvemmin, toki siinä joutuu itse tekemään. Mutta se on sitten semmonen, että me nyt tehdään tällä perinteisellä tavalla. Mutta joo, tämä on tosiaan valmiiksi kasattu ja tämä on valmiiksi kasattu, että näihin tarvitsee. Meidän pitää tämä peruspiirilevy täältä kasata vaan menemään ja tässä tämä homma onkin, mutta tämä on erittäin suoraviivaista, eli mä teen tehdä sillä, että periaatteessa vaan kasataan ohjeen mukaan, miten se ohje on. Ei tässä siis se vaan sanota mitä vastuksia mihinkin ja muuta, että se on tosi suoraviivaista, että mä teen pikakellauksena kasata tämän piirilevyn ja sitten mitä tässä Bemari M50 ja M52 tehdään erityisjuttua tähän, niin mä sitten ne kerron tarkemmin, että miten ne muokataan tänne ja muuta, niin eikä siinä ruvetaan kassaamaan tämän piirilevy seuraavaksi, niin pikakelauksena ja sitten katsotaan tarkemmin miten menee. No niin, siinäpä on piirilevy kasattuna ja tämä tosiaan hirveän kauan joku pari tuntia yhteensä meni tähän hommaan. Ja tosiaan käytännössä kaikki on niinku periaatteessa komponentit laitettu niinku normaalisti, paitsi toistettiin tuo yhden komponentin tuo vastuksen ja tämä sytkäkyjen pois, koska ne on tarkoitettu semmosia yhdelle isolle puolelle ja jakajasytkälle tarkoitettuihin autoihin ja semmoista tässä nyt ei tule olemaan, niin ne on turhia, niin etiin ne pois. Ja sitten sen lisäksi täällä on tuonne pikkunen S12C IS9 tommonen
pikku hyppyjohto, mikä luki, että se MS3 Prossua varten tarvitaan tämmönen johto, niin sen laitan tänne mukaan. Niin, muuten on tosiaan tehty täysin ohjeen mukaan, että tästä nyt tosiaan puuttuu vaan nuo pari komponenttia ja liittimet, koska mulla olisi tarkoituksena, että niitä ei käytetä, ja sitten mappianturi, koska en nyt vielä tiedä, miten nämä tulee kasattua, että pitääkö se pistää jotenkin eri puolilta eri paikkaan, mitä tässä nyt on, niin se nyt puuttuu siitä. Mutta sittenhän tämä tosiaan pitäisi testata, että tämä toimii, ja katsotaanpa tuolta ohjeesta, miten se luki, että ennen kuin prosessorilta käytetään tähän kiinni, että miten tämä testataan. Vilkastaanpa sitä ohjetta vaikka tuolta. Niin, sitten täällä lukee texting stage. Katsotaan, että diodit on oikeinpäin. Joo, tuo minä on kattonut. Tämä breakdownikin tuo. Diodit on tosiaan oikeinpäin. Ja sitten joo, mikä insulaattorit on siellä. Sitten katsotaan, että pitää 12 VCDC suply pitää sulakkeen kanssa pistää paikalleen, eli pitäisi virtaa pistää tänne näin. Plus 12 VKS pin 28 ja groundtu. Ja sitten 1, 2, joo, eli 28 virta ja sitten vaikka ykköspinnin maata, niin tehdäänpä se seuraavaksi. No niin, eli nyt tosiaan tulee pinniin 1 maa ja pinniin 28 virta tuolta noin meikäläisen virtalähteestä, ja katsotaan tuolla flukeilla, että kaikki on ok, eli pistäpä nyt virrat päälle ja katsotaan, että ei savuhenki nouse mistään. Joo, ei ainakaan vielä käynyt mitään. Sitten niin tästä tuosta tosiaan mitä täällä katsotaan. Maata vaikka nyt tuolta noin, ja sitten pinni ykkösestä pitäisi mitata 5 volttia. 494, sehän on ok. Pinni kakkosesta 0 volttia. Joo. Tuolta pinni 20 5 volttia. 494, joo. Tuosta 11 0. Joo. Sitten 16 12 volttia, eli 19, 18, 17, 16 tuolta. No niin, eli tämä on nyt se jumperipyyhä, mikä pistettiin, niin se tulee 12 volttia, kyllä. Ja sitten vielä 31, sitten se pitää laskea tuolta noin. 33, koska tässä on 0 ja tuossa 5 volttia. Joo, ne pitäisi olla kaikki ok. Sitten pitää katsoa Q9 ja Q12 sen resistanssi, eli vaihdetaan ohmeille tuosta, ja tosiaan tarkistella tämä Mika-eriste. Tämä ei kyllä ole Mika-eriste, tässä joku eri on tässä uudemmassa, mutta kumminkin tarkistetaan, että tämä ei tästä näin virta mene tänne maahan, eli tuosta tarkistetaan resistanssi. On. Joo. Siinä ei ole mitään, eli ei minkäännäköistä yhteyttä, se on ok, ja tarkistetaan tuoltakin. Joo, se on ok. No niin, eli nyt periaatteessa pitäisi olla ok, ja seuraavaksi voidaan takata prosessori kiinni ja ajaa firmis sisään sille, mutta ei tehdä vielä sitä, koska pitäisi keksiä minkälaisen koteloon tämän kassaa, elikkä. Näytä, mulla on täällä No niin, ja tuo Megaruutan koteloodista, että tosiaan siinähän näette sen perinteisen MS2 ja MS1 Megan kotelon äskettä, ja sitten tosiaan MS3 kanssa on käytetty tämmönen vähän Protopartsin oma versio, mutta se on tosiaan käytössä tämmönen korkeampi kotelo, mihin mahtuu tosiaan se perus normaalilevy tänne alle, jos tuossa vaikka kameran tarkennuksessa, eli normaalilevy alle tänne alle, ja sitten se MS3X Expander-levy tuohon noin, ja täällä on kans paikka sille MS3X-levyn liitteelle muuta, ne kaikki mahtuu tänne sisälle, niin tämmöstähän normaalisti käytettäisiin, mutta
mä haluan, ja sitten tähän tulee ne liitteet tosiaan, ja sitten tosiaan se Megan oma Flying Leads-johtosarja, mikä kytketään, mutta ensinnäkin haluan käyttää sen auton omaa vakiojohtosarjaa, koska meidän johtosarjat on hyvässä kunnossa, niissä mitään vikkaa, ne on täysin toimia johtosarjaa, niin yksinkertaista sen verran, että käyttää niitä, ja toisekseen mä en näitä helvetin paskoja vanhoja tietokoneen liittimiä halua käyttää, koska esimerkiksi jos mä haluan käyttää sytkäkiviä tällä boksin sisällä, niin näissä ei oikein riitä virrankatto niille, ja muutenkin nämä on huonoja, saattaa olla kontaktihäiriöitä ja vanha-aikaisia ja muuta, niin en halua näitä käyttää, niin tämmöistä tosiaan ideana sitten, että mä saisin kasattua tuon Megan tonne auton vakiomoottoriboksin sisään sillä orkkisliittimellä, että se on vaan suora plug and play siihen auton vakiojohtosarjan paikalleen, niin semmoinen patentti, josta se tehdään, että jätetään tämä helppo ratkaisu sinänsä käyttämättä ja tehdään pikkusen hankalemman kautta ja kokeillaan tunkia vakioboksin sisään ja katsotaan mitä mulla oli niitä boksia tosiaan tässä tarjolla. No niin, täällä on tosiaan pari boksivaihtoa, eli täällä on tämä vakio MS41 Siemens, mitä periaatteessa tuossa M52 kanssa on vakiona. Tämä on semmonen 2-litrasen boksi, mitä ei pysty softaamaan, niin tämä on melkein jonni joutava, että mä en itse tee tällä mitään. Mä ajattelin, että mä tämän sisään eikä kassaan tämän Megaruutan, mutta sitten näytäisi, että täällä on tämmönen samanlaisella 88-pinnisellä liittimellä oleva Boschin boksi, mikä on sama liitin, mutta sitten tosiaan tämä haitat on pikkusen erilaisia, että saat saa näitä liittimien ristiä, jotka haittojen poistella voisi tätäkin boksia käyttää. Niin mä näytäisin, että tämä voisi olla ehkä vähän isompi tätä sisältä. Mutta tämä on sen mallinen, että loppujen lopuksi mä tutkailin, että bla bla bla, eihän se sinne saatana MS4 boksiin mahtunut. Itse asiassa mahtuu se sinne sisään, mä saan se tungettua sinne, mutta sitten jos olisi jotakin pitänyt muuttaa tai korjata tai parantaa, niin se olisi ollut ihan hirviä homma aukasta ja laittaa, koska se oli niin tiiviissä paketti, että sillä oikein pystynyt tekemään yhtään mitään. Entäpä löytyy sitten hallita tämmösiä, mitähän nämä nyt onkaan, M10 Kaasarin ohjausbokseja. Näihin ohjausbokseihin näköjään täytyy boksin sisään, kun tämä nylki kaiken sisältä pois, niin mahtuu nämä tavarat tällä aika hyvin tänne sisälle. Ja sitten tosiaan otti vaan se varrella sen alkuperäisen liittimen pois siitä, ja tässäkin on nyt niistä MS4 boksista tämä liitin paikalla, eli tämä nyt suoraan menee siihen vakiojohtosarjaan, vaikka tämä boksi onkin erilainen. Niin. Mutta joo, tämä on tosiaan tämä Megan boksi nyt aika lailla tässä valmiina. Tämä on suurin piirtein kaikki on testattu ja kaikki on pelannut, ja tässä on nyt aika paljon ekstra juttujakin, kuten kaikkia niitä lisäanturoita ja tuolle polttoaineen paineelle ja öljyn paineelle ja syydärin lämpötila on muuta. Ne on suuri osa täältä vietty näille, mitä piuhoja mulla on käytössä. Muuten tässä vakiojohtosarjassa näkyy täältä, ja sitten mitä ei mahtunut siihen, niin on sitten tämmöisellä erissä liittimellä täällä näin. Eli tänne menee nopeasti tietoa ja launssua ja puhaltimen ohja tässä on muuta, niin ne menee sitten täältä näin erisellä piuhalla kiinni. Sitten tämä viimeinen täällä näin, niin tämä on tässä nyt ei vielä mitään kiinnikettä, mutta tämä on sitten kanväylä tässä, että saadaan kanväylän kautta vielä bokseja ja tähän kiinni lisää tarvii. Ja normaalisti USBn kautta tätä sääjetään ja tuohon sitä saa datalakkaista varten muistikodinta käyttöä. Että on vielä tämä kansi tähän modaamatta päälle, että nuo aukot tulee kaikille liittimille, mutta muuten tämä on lähes valaamissa. Mutta tämä nyt ei varmaan kostuta nähdä tämä valmiina, niin tehdäänpä tuo, kun meidän tosiaan minun auto ja Petrin auton päivittyy, niin tämä nyt sivuun, tämä on sen verran valmista, ja me tästä enää kostuta mitään, niin tehdäänpä tuo Petrin boksi sitten samanlaisen koteloon uusi. Eli tässä on nyt tosiaan sen M10 ohjausboksin tämä pohja, ja tämä on oikein tänne mukava paksuhko, mitähän tämä on. Olisiko joku 2-3 milliä paksua alumiinia tämä pohja, niin mä oon tähän vaan nyt kiertäyttänyt pari reikää, että saa tämmösiä standia laitettua. Ja sitten tämä Megan levy saa sitten näihin standeihin tällä pultattua kiinni näin. Tuossa puuttuu ne toiset päät, mutta ne sinne mahtuu. Niin tämä tulee tällaista, tähän tulee vielä toiset standit tähän päälle. Täältä nurkista saadaan sitten esimerkiksi tämä MS3X-levy tänne paikalleen. Tulee näin. Se tulee tuohon kiinni. Ja sitten tosiaan tämä MS3-prosessori tulee sitten omalla kiinnityksellä tuohon ja muuta. Tästä tulee suhteellinen tukevahko paketti tästä näin. Oli puhetta vähän, että miten nuo Gearsoku-anturit ja Campora-anturit sun muuta lähdetään konfataan, mutta
tehdäänpä sillä, että koska huomasin, että mulla oli nämä sytkäkivet täällä alla, niin laitan nämä sytkäkivet ensimmäisenä tähän näin paikalleen. Elikkä tässä Megassahan, vaikka tämä on tämä MS3Xkin, niin tässä on vaan logiikkaohjaukset noille puolille. Eli pitäisi olla älykkäitä puolia esimerkiksi, niin kuin vakkipuolet on, tai sitten mikä Petri Autossa on ne IGN puolet, niin niistä pitäisi olla IGN 1A-malli, missä on ne kivet sisässä, mutta meillä on näissä M50, niissä on ihan vakiopuolet, tai minulla vakiopuolet, Petrillä on sellainen tyhmät puolet, ne vaatii sytkäkivet tänne boksiin sisälle, jotta tämä Megaste ohjaa. Niin sytkäkivet on tosiaan täällä näin vain porattu tänne levyyn kiinni, koska ne tulee tänne alimaiseksi, niin porataan nämä sytkäkiville johdot ensimmäiseksi ja kytketään ne paikalleen. Otetaanpa tuosta ja porataan reijät sinne. Eli voisi porata samalla myös tälle, tässä on nyt mikä oli se, näette jossakin vähän se Motronikin boksi, se oli se M40 Motronikin boksi, mutta tämä liiti on samanlainen mitä vaikka M50 on Motorboxissa, niin löydettiin sitä liittimet, että saadaan tämä kans suoraan johtosarjan paikalleen. Niin porataanpa tällekin vielä sitten soppelit reijät tänne, että saa tämän liittyjen paikalle. Ja sitten kun on sytkäkivet kiinni, niin kytketään sytkäkivet sinne paikalleen. Ja sitten voin sen jälkeen tämä boksi pistää tähän, boksi kun levy pistää päälle, niin tätä levyä kytkemään tähän paikalleen. Ja vahingossa viisastuneena niin kannattaa nämä purusteet tästä rapata pois, koska mä oon tuosta omasta boksista haksunut tehdä ja ihmettelin sitten, että miksi pari sytkäkiviä on koko ajan maissa, niin ne otti pikkusen näiden purusteiden kautta kontaktia, niin otetaanpa nämä veke tästä näin. Ja joo, mutta eipä mennä vielä noihin sytkäkivihommaan, koska niiden kanssa joutuu väkisellä tekemään noita johtohommia ja kaikkea semmoista, niin oli sitten seuraava osio sitten tästä Megasquid-sarjasta ihan kokonaan johtohommien tekemiseen ja katkaistaan tämä jakso tähän näin.